Trippi troppa trippa. Remi trippi troppa trippa. Vricci leka camomia. Tralla. Yeah. Ja. Man inte sin. Oh, tunggu sahur. Patabim. Patabim. Yeah. Patabim. Juutui arvo, mitä äissiin. Crocodilla pommazzini, picci, manno, nini. Seppere vahre muttu lili. Enemmän munne lili. Tattas mitä. Rea. Tadi octopus ja maskopus. Se. Ja. Kylläpä olit ohi. Tumppat sinne kuusi. Jaa, sen hea. Sinun kortti. Pata! Älä tuntuu sahur. Ei. Mä vaan trallaa. Tämä on tosi me. Minkin eri valsi. Mukava valmennus.